myself will carry you to the gates of Valhalla. Ei auta kuin toivoa, että Suomen 100-vuotisjuhlat olisi kohta ohi, niin helvetin kalliiksi tämä pelleily veronmaksajalle on käänne. Jo tuhlattujen 10 miljoonien eurojen lisäksi Suomi 100 hömppätoimikunta esittää, että juhlia jatkettaisiin siirtämällä 50 miljoonaa veronmaksajilta ryöstettyä euroa 30 vuotta sitten perustetulle toiselle hömppätoimikunnalle. Ootteko koskaan kuullut itsenäisyyden juhlavuoden lastenrahaston säätiöstä, ITLAsta? En minäkään. ITLAn sivuilta löytyvien julkaisujen perusteella koko pumppu pyörii veronmaksajien rahoilla ja sen tehtävä on ristiin työllistää THL:n, Ensi- ja Turvakotien liiton, EHYT ry:n ja monien muiden julkisen sekä kolmannen sektorin toimijoiden työntekijöitä. Tuotoksena on sidosryhmien kanssa tuotettuja pamfletteja, työkalupakkeja ja inspiraatio-oppaita julkisen sektorin työntekijöille, joita varmasti kulutetaan yhtä ahkerasti kuin ITLAn juhlavuodeksi tekemää YouTube-videota. Tällä vuoden vanhalla ja vajaan 50 henkilön ja sidosryhmän yhteistyöllä tuotetulla mestariteoksella on tällä hetkellä 316 näyttökertaa. ITLAn toiminta on kotisivujen ja hakukoneiden mukaan käytännössä olematonta, joten sopiikin kysyä, että mitä siellä on puuhattu viimeiset 30 vuotta. Pari viime vuoden ajalta tapahtumakalenterista löytyy pari seminaaria, jotka arkipäivisin toimistoaikana järjestettyinä kieli siitä, että niissä ei käy kuin poliitikkoja, virkamiehiä ja kolmannen sektorin tukityöllistettyjä kuuntelemassa omien kavereittensa jorinoita. Kalenterissa on myös koululaisille suunnattu lauluskaba Suomi 100 hengessä. Tästä tapahtumasta kiinnostuneita Facebook-eventissä osallistujiksi oli ilmoittautunut 7 ihmistä, siinä missä ITLAn Facebook-ryhmällä tykkääjiä on noin 250 kappaletta. Ei maailmaa tietysti sometykkäysten kautta voi hahmottaa kovinkaan pitkälle. Mutta kun kukaan ei ole koskaan kuullutkaan koko 30-vuotiaasta ITLAsta, ja sillä on vähemmän näkyvyyttä kuin yhdellä vapaa-ajallaan politiikkaa harrastavalla Sammanlahdella, niin herää kysymys, että miksi se on ansainnut saada 50 miljoonaa euroa meidän kaikkien selkänahasta revittyä rahaa. Mä veikkaan, että asiasta päättävät poliitikot, muiden julkisella rahalla elävien edunsaajien suosituksesta, todennäköisesti siirtää ITLAlle tuo 50 miljoonaa euroa, koska se luo uusia suojatyöpaikkoja seuraavissa vaaleissa eduskunnasta tippuville pyrkyreille. 50 miljoonan säätiöiden varallisuuden turvin voidaan pelekillä pääomatuotoilla työllistää 10-20 kepulaista tai demaria konferenssimatkoineen, kilometrikorvauksineen ja muine poliittisesti korruptoituneilta kolmannelta sektorilta tuttune etuineen. Tällainen haaskaaminen on aivan käsittämättömän perseestä ja se pitää saada loppuun välittömästi. Jos meillä on 50 miljoonaa joutilasta euroa, niin miksei me kevennettäisi palkansaajien ja yrittäjien verokuormaa samalla summalla? Tällä keinolla suomalaisten ostovoima paranisi, vaikutus työllisyyteen olisi positiivinen ja kansantalous elpyisi nopeammin. Liian harvalla suomalaisella poliitikolla on selkärankaa myöntää itselleen, etteivät pysty eduskunnasta tippuessaan tuottamaan työllään mitään oikeaa lisäarvoa, ja siksi se keskittyy hautaamaan eduskunnan ulkopuolelle näitä hunajapurkkeja siltä varalta, että äänestäjät tajuaisi, kuinka typeriä ihmisiä ovat äänestäneet. Tälle maan tavalle täytyy ehdottomasti laittaa piste mahdollisimman nopeasti. Vie rahoitus jo luodulta suojatyöpaikoilta ja palauttaa rahat työntekijöille, joille ne kuuluukin. Mediocre!